Tällä kertaa me lähdetään tekemään tuohon Tardikseen noita sähköhommia, eli valot, äänimerkki, sun muut. Aloitetaan ensin siitä kattovalosta. Voitaisiin hypätä vaikka tonne tuvan puolelle viimeistelemään se akkupaketti. Elikkä nyt sitten paketoidaan viimeinen tää akkupaketti. Toi Kiinan pojat viimeinen onnistui toimittamaan ne kääreet mulle. Elikkä tähän me nyt ensimmäisenä laitetaan tolle lataukselle. Sieltä tuli tämmönen 29 voltin laturi. Sitten siinä on tällainen kolmenapainen liitin. Niin sille sitten hommasin tämmösen. Nää on samoin mitä tuolla audiomaailmassa käytetään. Näitä tällaisia portteja. Ja sitten erikseen vielä hommasin tällaisen kumitutin, että sen saa niin kuin sääsuojaksi. Ja liitokset siihen me tehdään. Kävin tuolta yhdestä varaosaskootterista tällaisen liitinparin ruuvasin irti. Ja tinataan nää tuohon akkuun kiinni. Tän väliin mä laitan tällaista pakkausmateriaalia. En tiedä mitä tällaista vaahtomuovia. Niin sit se ei oo ihan suoraan tossa akkupatteristossa kiinni. Tämän paketin käärimiseen me käytetään tällaista sinistä tämmönen pussukka, kutistenauha sukka. Niin tästä me laitetaan tämän päälle
suojamuovit. Sitten tarvii vielä tähän näin tehdä se latausjohto sinne mökin seinään, eli tähän. Saataan sitä silleen turvallisesti liitettyä tonne meidän tardikseen, niin tähän me tarvitaan jonkunnäköiset liittimet. Ja siihen mä oon hommannut tällaisen pikaliittimet. Nämä on niinku trukkiliittimet nimeltään. Ja tää kestää nivellisvirtaa 50 ampeeria. Elikkä se on tällainen liitin. Tarvii aina kaksi kappaletta. Näitä on myös eri värisiä, on punaisia, mustia, muistaakseni vihreitäkin. Niissä on tää rakenne on pikkasen eri. Esimerkiksi punainen ja musta ei käy keskenään, ne ei fyysisesti pysty menemään vastakkain. Mut näitten mukaan tuli tällaiset tän itse liitin ja sitten tällaiset kontaktipinnat. Nämä nyt sitten krympätään tähän johtoon kiinni ja törkätään tänne. Noin. Nyt meillä on paketti valmis. Se voidaan käydä heittämässä tuonne autoon kiinni. Siellä on tällainen pää jo valmiina.
tähän kattolyhtyyn mä menisin laittaa tällaista ledinauhaa. Tää on 12 voltin ledinauhaa, niin tää joutuu sitten laittaa niinku sarjaan kaksi kappaletta, että se kestää sen 24 volttia. Mutta tehdään tähän vähän johdotuksia ja katsotaan sitten miltä se näyttää. Siinä olisi toi ikoninen majakki paikallansa ja palkin näytti toimivan. Ensi kerralla voitaisiin katsoa vähän, että mitä kaikkia valoja ja heijastimia tällainen sähkökulkuneuvo tarvii, että päästäisiin tuohon kylälle ajelemaan. Ja sitten, en tiedä kerkeen ensi viikolle, mutta seuraavalle sitten toi äänimerkin laitto. Sekin on vähän erikoisempi tähän vehkeeseen. Mutta me nähdään ensi viikolla. Se on moro.